Musta tärkein ne öljyt laittaa, ettei tuu niitä karvatuppen tulehduksia, sitten ne on aina innoittaa. Se on just näin. Pitää enemmän öljyä, niin sen paljon. Kuopiossa paistaa aurinko niin kuin aina. Kyllä mä sanon, että siitä on kuitenkin sen verran lyhyt aika, kun mä oon täällä asunut, niin todella kotoisa olo, vaikka onkin Helsingissä. Hyvä meininki, jätkillä on ollut virkistyspäivä. Se saattaa joskus vähän väsyttää, mutta se on tärkeä, että joukkue hitsautuu yhteen. Kalikan antaminen eteenpäin kapteeniroolista oli helppoa, koska Pete Pennanenhan on täällä semmoinen hahmo, joka hyvin luonnollisesti sopii siihen, että hän jatkaa sitä, ja hän on ollut aikaisemminkin KuPSin kapteeni. Hyvillä mielin. Veikkaan, että Pete on tehnyt hyvää duunia tuossa. Mä tiedän sen. Pete, mitä äijä? Hei, hauska nähdä. Kaikki hyvin, joo. Teillä oli saunailta. Meillä oli saunailta. Noniin. Jätkät näyttäisi olevan freshinä täällä. Jopa Saksmankin on saatu paikalle. Hyvä fiilishän tää on. Loistavia tarinoita viime vuodelta. Tulee mieleen monta. Parhaimpia on ne juhlat, kun ollaan voitettu. Mä sanoisin, että IFK, kun voitettiin, oltiin 1-0 häviöllä ja tultiin vikalla kympillä ohi, niin se on jäänyt viime vuonna mieleen. Koska päävalmentaja oli kaikista eniten innoissaan, kun voitettiin. Se meinas, ei se tainnut ihan tanssia tossa, kuitenkin rymisteli pöytää mukana. Voi, en mä enää omalle paikalle kehtänyt mennä. Siinä on. Toi Toivomäki on tossa noin näköinen. Joo. En mä just sano jätkille, että pyydettiin paikalle. Tarvitaan enemmän noin 30 suoraan sisään. Mitä se oli? Se ei ollut keso. Se ei ollut keso, joo. Moi Heikki! Moro! No niin, hyppäät sä tästä? Totta kai mä hyppään. Tiedät sä yhtään mitä sä teet? Sattuis tää. Eli takaa reidet pohkeet on tarkoitus, ja tällä puolella aika jonkunmoinen puujalka, sen varmaan. Joo, siihen ei kosketa. Niin oma vaimo on hieronut. Joo. Samanlainen käsittely on. Tavallaan lämmität sen lihaksen, niin joo. Silloinhan ei tarvii ihan välttämättä heti pajokaloita ottaa käyttöön. Ihan semmosen vähän niinku laajemmalla. Just tolleen työntelet ja ravistelet vähän. Ja käytätkö tätä niinku tätä ikinä niinku? Kyllä joskus käytän. Joo. Mutta harvemmin tulee ihan pelkästään niin kyynnespäällä esimerkiksi, että se on niin aika terävä ja pistävä saatu siitä, mutta tietysti tarvittaessa. Miten asiakas? Tässähän on tärkeä kysyä asiakas. Esimerkiksi tyytyväät. Miten sä näet kapteenin rooli? Mun mielestä tärkeä homma on pitää niin jengi yhtenäisenä ja luo niin semmoinen fiilis ja olla toki niin coachien ja pelaajien tavallaan siinä välissä, että pystyy niin viestiä välittömän coachille, mitä ei muuten jätkät menisi sanomaan ja samaa toisinpäin. Miten silloin, jos sulla menee itsellä peli huonosti? Että tavallaan sulla on vastuu, iso vastuu niin pitää se sun oma taso kapuna niin kuitenkin vähintään ok. Joo, kyllä. Tuokin on totta siis, että jos sinä on koko ajan tavallaan paska, niin ei siinä niin järkeä ole kapteenikkaa. Mutta lähinnä silloin, jos on huomaa, että itsellä ei ole ehkä niin hyvä päivä, niin pyrkii ainakin siihen, että antaa se niinku, mitä kropasta irti annettavaa, että antaa niinku, tavallaan sitä fyysisellä ja henkisellä puolella niinku kaiken, vaikka ehkä olisi tavallaan niinku pallon kanssa tai tälleen paras päivä, niin joo. Ei se tietysti mukavaa, jos heikompi peli on ja haluaa kumminkin olla niinku isossa roolissa ja vastuussa, niin totta kai se on niinku, tai pyrittävä pitämään ne päivät minimissä. Miten sit suhteessa faneihin? Mulla on aina ollut tärkeintä niinku kannattajat ihan ylipäätään ennen mitään kapteeniksi valintojakaan. Että mun mielestä se on kuitenkin kaikki suola tässä pelaamisessa, että mitä enemmän niitä on ja mitä parempi meininki, niin sitä kivempaa ja mukavampaa se on pelata. Ja totta kai niinku, varsinkin kokee jotkut voitot niinku
yhdessä sillä, että on tullut tiukka matsi ja ratkaistaan lopussa ja voitetaan. Ja... Tuleeko se siitä sun suhteesta myös tähän sun kotikaupunkiin? Ymmärtänyt, että sä kuitenkin rakastat Kuopiota ja tota, sulta täytyy olla joku leimakin jossain, jostain postinumerosta. Joo, no siis totta kai, että kasvatellaan siihen KuPSin kannattamiseen ja KuPSilaisiksi, niin totta kai se tuo niin kuin tosi paljon lisää siihen, että se on oikeasti niin kuin semmoinen seura, mikä niin kuin merkkaa, että vaikka täällä ei pelaisi, niin silti ne asiat on niin kuin tärkeitä, että miten täällä menee. Totta kai se tuo niin kuin ihan älyttömän paljon lisää siihen. Näin lyhyellä oppimäärän saaneena, niin ihan ok. Mulla on sanottu, että mulla on aika semmoinen herkkä toi tatsi ja semmoinen niinku... Tuo oli minun mielestä semmoinen, että miten niinku tyttöystävä hierontaa, että semmoista silittelyä, mutta ei, no, se, niin. Ei se huono tuttu. Niin se on vähän niinku tai hierontaa, niin. Mutta... Siellä on ehkä uusi ura sit meissä. No, kapteenin rooli on sellainen, että se pitäisi periaatteessa aina pitää huolta siitä, että jätkät tekee asiat kunnolla, että se on ehkä sitten se viimeinen, sanotaan, niin kuin pelaajista, jonka pitäisi näyttää siltä, että väsyttää tai jotain. Toki siinä sitten tulee, että mäkin olin niin kuin vanhoilla luilla sitten useimmiten painoin näitä viimeisiä treenejä ja muita, niin tuli väli liikaa ehkä otettua silmällä, että sitten sä et pysty tavallaan olla siinä niin kuin, ihan niin kuin pulssilla, että miten se jengi treenaa. Parhaimmillaanhan kapteeni on nimenomaan se, joka vetää koko ajan. Mä en aina pystynyt tekemään sitä. Esimerkiksi voisi kuvitella, että Pete Pennanen on niinku, kun se on huippukunnossa, on niinku parhaassa iässä. Itselläkin on ollut niinku Tainio Teemu, on ollut Mako Heikkistä, Riihilahden Aki ja tälleen, jotka on ollut vähän niinku enemmän kilsoja takana. Niin ne on ottanut vähän niin kuin löysemmin. Sitten kun sä oot vähän vanhempi pelaa, niin se jotenkin on hyväksytympää. Mutta sitten mun mielestä niin kuin pelaajat myös tarvii sellaista, että sulla on joku pelaaja, joka niin kuin myös toimii sellaisen niin kuin rentouden tuojana. Et se voi olla myös semmoinen se rooli kapteeni. Et hei, et vedetään rutiini, vedetään hyvin, mutta ei tämä niin kuin haudan vakavaa. Et se on ehkä se, mikä tulee sit hyötynä, kun sulla on niin kuin paljon ikävuosia ja kokemusta, jos et sä pysty aina pelitreenin kentällä ikään kuin olla esimerkki. Mä dikkaan Luisista, kun se on aika chilli niin kuin fyssariksi, ei niin jännitä näitä liikaa. Pelaaja saa ottaa niin kuin omien tunteiden mukaan. We will play 3 rounds, 3 minutes, we will change the rules. Are you ready? Luis is making all rules, huh? One coming! Yes. Jax! Yli. Tuossa sana, you good player. Mä luen sitä niin mun lyhyellä englannin ja espanjan taidolla, että mä oon hyvä tossa frisbeegolfissa. Voittohan sieltä tuli taas. Tehdäänkö täällä töitä vai mikä täällä? Moi. Onks toi Heiskanen täällä? Mä en tiedä, onko se Lomalla? Ovesa on laittanut säppiä ainakin. Terve Jarmo. Terve Sepä. Toimitusjohtaja Jarmo Heiskanen siis täällä KuPSin toimistolla. Onko jotain uusia, sanotaan isompia investointeja, jotain mitä tähän ympärille tai seuran ympärille tulosta tai tapa? Tämä on tämä meidän pitkäaikainen haaveessa uusi stadion, niin se on ehkä nyt kähtämässä hieman eteenpäin. Okei. Okay. Kaupunki on hankesuunnitelma väsäämässä ja näyttäisi hyvältä, että toivotaan, että muutaman vuoden päästä niin viimeistään olisi sitten vähän nykyaikaisempi tämä meidän kotistadio. No onko Veikkaus mukana tässä jollain tavalla? Kyllähän Veikkaus mahdollistaa, eli Veikkausvoittovaroistahan on saatu näihin meidän
kopioon jalkapallon puitteisiin rahaa ja toivottavasti myös tähän uuteen stadionin veikkausosallistua. Sillä on iso merkitys ja se mahdollistaa, että jalkapallolla voidaan pelata täällä Kuopiossa. Viime kauden tuli hopeeta, oli hyvä kausi. Mun mielestä tuo on yksi hienoimmista kausista, niin kuin mitä mä oon kokenut pelaajana. Siis mä en tiedä, siinä on varmaan monta juttua, eikä se tiesin se jossain kohtaa, että tämä on viimeinen kausi ja sitten toinen positiivinen. Ja sitten mun täytyy sanoa, että en ole kokenut vastaavaa, kun vikan pelin jälkeen tultiin keskustaan. Niin kuin yöllä oli ihan todella kylmä syksyinen keli, niin oli niin kuin ihan karnevaalimeininki. Joo, se oli kyllä totta. Sä siis muistit jotain. Kyllä. Joo. Joo, kyllä ne oli hienoja hetkiä ja kyllä me halutaan niitä jatkossakin. Ja tosiaan sun rooli viime kauden joukkueessa oli iso ja ehkä meillä vähän on tänä vuonna puuttunut sun kaltainen pelaaja tosta ja se sitten näkyy semmoisena pikku ailahteluina, mutta niin kuin sanoit, niin munkin mielestä meillä on hyvä joukkue. Meillä on niin kuin erinomainen drive tuossa menossa ja kyllä me, ei se salaisuus ole, niin kyllä me halutaan niin kuin haastaa muut joukkueet siitä mestaruudestakin. Mites toimarin näkökulmasta? Se on aina tärkeää, että on joku pelaaja siinä niin kuin seurajohdon ja sitten tämän toimivan joukkueen välillä. Kapteenin rooli sillä tavalla. Mähän tulin ulkopuolelta, mutta nopeasti me tultiin juttuun ja puhuttiin vähän kaikenlaisista asioista. Niin sit, nyt on Petteri on tuossa noin. Hän on niin kuin tavallaan täällä legendapelaaja ja nuori vielä. Ja... Joo, kyllä. Petteri on meidän omien kasvattaja, kuopiolainen henkeä ja vereen. Ja erinomainen kapteeni meille. Petellä on hyviä arvoja, jotka varmaan mukailee niin meidän seura-arvoja. Ja just tuommoiset eleet, mitä Petteri, mä luulen, että ne tulee Petelta aika luonnostaan. Just niin. Ja silloin se on aitoa ja silloin se on meidän kapteeni. Että hyvät, isot saappaat oli täydettävänä sun jälkeen, mutta Petteri onnistui erinomaisesti. Hyvä, kiitos. Kiitos Jarmo. Kiitoksia. On se upea paikka. Kiva olla Kuopiossa, vähän kuin olisi kotiin tullut. Kupsista jäi mieleen tänään se, että homma on selkeästi hyvissä käsissä. Kapteeni Pennanen johtaa ja Honsu valmentaa. Seura menee eteenpäin. Mun veikkauksessa Kups on tänä vuonna todella korkealla. Meillä karavani kulkee, matka jatkuu. Pysy messissä, tää on rakkaudesta lajiin.